Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulu on kehittänyt vesikkodemonstraatioympäristön kaatopaikkojen suoto- ja hulevesien käsittelyn sekä suodatinmateriaalien kehittämiseksi ja testaamiseksi. Vesikossa vettä pumpataan biohiili- ja puuhakepatjojen läpi vaiheittain ja veden laadun muutoksia seurataan mittarien ja näytteenottojen avulla. Aluksi puhdistettavaa vettä ilmastetaan, jolloin rauta saostuu ja laskeutuu altaan pohjalle yhdessä muun kiintoaineen kanssa. Esikäsittelyn jälkeen vettä käsitellään biologisesti. Suodatinmateriaaliin kiinnittyneet mikrobit käyttävät ravinnokseen veden sisältämää typpeä ja muita ravinteita. Nitrifikaatioprosessissa ammoniumionit muuttuvat ensin nitriitiksi ja sitten nitraatti-ioneiksi. Denitrifikaatioprosessissa nitraatti-ionit muuttuvat typpikaasuksi tai muiksi typpiyhdisteiksi ja vapautuvat ilmaan. Lopuksi vettä puhdistetaan sitomalla haitta-aineita ja ravinteita biohiileen tai muuhun soveltuvaan materiaaliin. Biohiilen huokoinen rakenne ja suuri adsorptiopinta-ala mahdollistavat haitta-aineiden, kuten raskasmetallien, orgaanisten yhdisteiden, lääkeainejäämien ja muiden haitallisten kemikaalien tehokkaan sitomisen ja poistamisen vedestä. Käsitelty vesi johdetaan sen laadusta riippuen jatkokäsittelyyn tai suoraan ympäristöön. Vesikkodemonstraatioympäristö mahdollistaa monipuolisen koe- ja tutkimustoiminnan TKI-organisaatioille ja yrityksille.